Moi, mä oon Emilia Luiro. Mä oon Nuorten Agenda 2030 ryhmästä. Mua motivoi vaikuttamaan se, että mun mielestä meidän yhteiskunnassa on vielä paljon epäkohtia, jotka pitäisi muuttaa, minkä takia mä haluan olla se, joka on muuttamassa niitä. Moi, mä oon Saara Böök, mä oon Suomen nuorten ilmastodelegaatti. Mua motivoi toimimaan se, että mä tiedän, että mä pystyn toimimaan ja mä pystyn tekemään asioita. Mulla on ihan super paljon ihania ihmisiä mun ympärillä, kenen kanssa mä voin toimia, mun ei tarvitse toimia yksin. Ja se, että mistä mun oma motivaatio ja mistä mun toiminnan halu lähtee, niin on se, että mulla on ihan super paljon rakkautta tätä maapalloa ja ihmisiä kohtaan ja mä haluan, että meillä on parempi tulevaisuus. Mä oon Iida Korhonen ja mä oon aktivisti. Toimin esimerkiksi Elokapinassa ja Luontoliitossa ja Greenpeacessa ja Metsäliikkeessä. Mua motivoi toimimaan rakkaus luontoa ja meidän uskomaton planeettaa kohtaan, jossa on vaikka mitä ihmeellistä, mitä vaan pystyy kuvittelemaan. Ja mä haluaisin, että se säilyy vielä tulevaisuudessa. Ja vaikuttamista tosiaan on monenlaista. Mä itse suosin paljon just mun somealustojen käyttämistä, mutta esimerkiksi mielenosoitukset on myös todella toimiva tapa vaikuttaa. Mä koen, että meillä on tosi erilaisia ja monenlaisia tapoja vaikuttaa. Se, mikä olisi mun mielestä kaikista tärkeintä, että kaikki löytäisi sen omanlaisen tavan vaikuttaa. Oli se sitten järjestötoimintaa, oli se miekkariin osallistumista, oli se lobbausta, oli se poliitikkojen kanssa tapaamista ja sinne poliitikkoihin vaikuttamista, että me tehdään jotain. Musta tuntuu, että kaikilta löytyy se jonkunlainen oma ilmastosupervoima, minkä sä pystyt valjastamaan. Mun mielestä tehokkain tapa vaikuttaa on se, mikä tulee suoraan sydämestä, ja kaikenlaisia vaikuttamisen keinoja tarvitaan samaan aikaan, koska mikään niistä ei ole tehokas yksin, samalla tavalla kuin kukaan meistä ei ole tehokas yksin, vaan meidän täytyy toimia yhdessä, että me saadaan jotain aikaiseksi. Ja jos mä saisin päättää yhden viestin päättäjille, niin se olisi se, että kuunnelkaa ja ottakaa vakavasti nuorten viestit, koska jos me tuodaan teille joku viesti, niin se on vaivan näön takana, joten se tulisi ottaa silloin vakavissaan. Kuunnelkaa nuoria. Jos mulla olisi yksi viesti päättäjille, niin se olisi, että nyt sitä toimintaa, ei enää näitä korulauseita, kauniita sanoja, vaan oikeasti tekoja. Jos mä saisin lähettää yhden viestin päättäjille, niin se olisi, että empatia mukaan politiikkaan.